Moikka! Tänään puhun pelkästään suomea tässä videossa, koska haluan näyttää teille tulokset mun treenistä. Toivottavasti tämä video inspiroi teitäkin, että harjoittelemalla yksinkin voi tuoda tuloksia. Alright, aloitetaan. Olen introvertti ja suomen puhuminen voi olla tosi vaikeaa, varsinkin kun suurin suomalaisestakin on introvertteja. Kerran kysyin tästä Threadsissa ja sain paljon kommentteja suomalaisilta, että he on myös introvertteja. Seuraavaksi on muutamia tärkeitä juttuja, jotka auttavat sinua treenaamaan suomen puhumista yksin. Ensimmäinen vinkki on kuunnella paljon. Mä kuuntelen itse kaikenlaista radiosta, TV-ohjelmiin tai podcasteihin. Säännöllinen kuunteleminen auttaa sinua tottumaan kieleen, ääntämiseen ja siihen, miten tunteet ilmaistaan suomeksi. Suomen kielessä sanamuodot muuttuu paljon ja kuuntelemalla usein opit nämä muutokset luonnollisesti. Sun kannattaa harjoitella kuuntelua sekä passiivisesti että aktiivisesti. Passiivisen kuuntelun menetelmässä kuuntele mitä tahansa, vaikka radiota tai musiikkia. Tärkeintä on tottua kielen ääniin, mutta on tärkeää kuunnella mitä sua kiinnostaa, muuten nukahdat. Aktiivisesti kuunnellessa mä keskityn sisältöön ja yritän oppia uusia sanoja. Voit harjoitella kuuntelua oppimalla oman tasosi mukaan tai katsomalla jotain esimerkiksi tekstityksillä. Itse käytän usein Yle Areena, mutta jos olet ulkomailla, voit etsiä vaihtoehtoja YouTubesta. Totta kai ei kaikki ole kiinnostavaa, mutta se auttaa. Toinen vinkki on sanaston opiskelu. Ensimmäiseksi, jotta pystyy puhumaan suomea sujuvasti, sanaston kehittäminen on tärkeää. Kun opin uusia sanoja, yleensä mä yritän erottaa sanaluokat, kuten verbit, substantiivit, adjektiivit ja adverbit. Esimerkiksi sana kävellä on verbi, eli se ilmaisee tekemistä, kun taas sana talo on substantiivi, eli se kertoo asioista. On tärkeää ymmärtää, mitä roolia sana pelaa lauseessa. Kun opiskelen verbejä, haluan tietää, miten ne käyttäytyy eri tilanteissa ja mitä muotoja niiden jälkeen tarvitaan. Esimerkiksi pitää voi tarkoittaa eri asioita riippuen tapauksesta. Ensimmäinen merkitys pitää. Minä pidän kahvista, minä pidän sinusta, minä pidän elokuvasta. Tässä tapauksessa pitää tarkoittaa tykätä, eli pitää jostain, rakastan jotain. Toinen merkitys, hän pitää lupauksensa. Tässä pitää tarkoittaa pysyä, eli säilyttää jotain kuten lupaus. Kolmas merkitys, hän pitää sinua ystävänään. Tässä tapauksessa pitää tarkoittaa ajatella, eli nähdä joku jonnekin. Tässä näet, miten yksi verbi voi muuttua tosi paljon riippuen siitä, mitä sanaa käytetään sen kanssa. Ja jos et opi näitä eroja, se voi helposti johtaa väärin ymmärryksiin. Esimerkiksi jos sanot vain pidän sinusta, se tarkoittaa tykkään sinusta, mutta jos sanot pidän sinua ystävänä, se tarkoittaa, että koen sinut ystäväksi. Mä opin tällä tavalla aina, kun opin uuden verbin, käytän flashkortteja ja teen itse lauseita, jokaisella eri merkityksellä niin opin paremmin käyttämään niitä käytännössä.
Kun opiskelen suomea kirjoista tai lehdistä, mä yritän aina etsiä verbit ja niiden jälkeiset sanat. Tämä auttaa mua ymmärtämään, mitä sijamuotoa pitää käyttää minkä verbin kanssa. Tällä tavalla mä opin, miten verbi toimii oikeassa yhteydessä, ja se on tosi tehokas tapa oppia sanojen käyttäytymistä. Kolmas vinkki on käyttää erilaisia työkaluja. Jos haluat treenata suomen puhumista yksin, on olemassa muutamia tosi hyviä työkaluja, jotka voi auttaa siinä matkalla. Ensimmäinen työkalu, jota mä suosittelen, on kielikouluappi. Se on tosi kätevä, koska sä voit katsoa Ylen ohjelmia ja samalla oppia suomea tai jopa ruotsia, jos haluat. Se auttaa myös ymmärtämään enemmän suomalaista kulttuuria. Toinen, mitä mä käytän tosi usein, on podcastit. Se on ihan loistava tapa parantaa kuuntelutaitoa ja ymmärrystä. Valitse vaan joku podcast, mikä kiinnostaa sua ja kuuntele sitä päivittäin. Sä opit samalla huomaamatta. Ja lopuksi YouTube. Sieltä löytyy paljon suomalaisia vlogeja ja videoita, joita voit katsoa. Näiden avulla saat totu suomen kieleen, ja jos et ymmärrä kaikkea, sä voit aina laittaa tekstityksen päälle. Käytän itse tätä tapaa ja se toimi tosi hyvin. Näillä työkaluilla oppiminen on paljon helpompaa ja hauskempaa. Kannattaa kokeilla. Kun sulla on oikeat työkalut, oppiminen sujuu helpommin, mutta työkalut yksin ei riitä. Pitää myös tietää, miten niitä käytetään tehokkaasti. Nyt mä kerron, miten mä harjoittelen puhumista yksin ja saan siitä parhaat tulokset. Ensimmäinen taso on toista lyhyitä lauseita. Mä yritän matkia ääntämistä ja intonaatiota. Kiitos, isä. Isä posulee näitä leijaa. Korkeammalle. Jos oot vasta aloittanut, suosittelen katsomaan jotain tosi yksinkertaista. Esimerkiksi Pipsa posu suomeksi on hyvä alku. Siinä on lyhyitä lauseita ja kieli on selkeä. Siinä on Pipsalle leijuna, apina, papukaijan. Koita matkia tunteita myös. Se on tosi hyvä tapa oppia intonaatiota. Kun taso nousee, mä yritän kertoa tarinaa eri kulmista. Se auttaa käyttämään erilaisia rakenteita ja muistamaan paremmin. Tytö kysyy, onko akku kunnossa? Tässä vaiheessa voit katsoa hieman pidempiä ohjelmia tai vloggeja suomeksi. Esimerkiksi lasten ohjelmat 7-vuotiaille sopii hyvin. YouTubesta löytyy paljon sisältöä, kuten Mummilakso-tarinoita tai suomalaisia lasten ohjelmia. He ovat Martin ja Mian vanhemmat ehkä. Tai voit katsoa kevyitä vloggeja suomeksi, esimerkiksi vloggeja, joissa ihmiset kertoo päivän tapahtumia. Se on hyvä treeniä, koska kieli on usein melko yksinkertaista. Tällä tavalla voi oppia käyttämään erilaisia rakenteita ja pysyä tarinassa mukana. He osti uuden asuntoon ja sitten he muutivat uuden kotiin. Kolmas taso on kertoa tarinaa omilla sanoilla. Jos unohtaa jonkun sanan, voi yrittää käyttää synonyymejä tai selittää eri tavalla. Tässä vaiheessa voit katsoa aikuisten vlogeja tai ohjelmia YouTubessa. Esimerkiksi suomalaiset lifestyle tai matkavlogit toimii tosi hyvin. Siellä käytetään
kieltä ja voit yrittää toistaa tai selittää omin sanoin, mitä tapahtui. Nyt hän puhuu toisen naisen kanssa ja he ei koskaan juhlittanut syntymäpäivää elämässään. Joskus myös kevyet haastattelut tai dokumentit, joissa on selkeät puhe, on hyödyllisiä. Ei mitään tärkeää. Mummolla on semmoinen matkamuistokirja ja siinä hän kirjoitti ihan kaikki matkat, missä hän oli, miltä matka tuntuu ja mitä tapahtui siellä. Sitten hän menee kampaamoon. Mikä hänen lempi kampaamo? Jos pystyt tähän, sä oot jo aika pitkällä. Tärkeintä on jatkaa treenamista ja uskoa omaan kehitykseen. No, ethän harjoittele suomea, jotta puhut itsellesi, eks niin? Niin viimeinen vinkki. Uskalla puhua suomea, kun sulla on mahdollisuus. Kyllä, puhuminen yksin voi kuulostaa helpolta, mutta se vaatii kärsivällisyyttä ja vaivan näköä. Mä toivon, että nämä vinkit voi auttaa sua saamaan lisää itse luottamusta ja pidä kiinni harjoittelua ja muista, että jokainen päivä on askel eteenpäin. Tsemppiä kaikille ja moi moi!